Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun videota. Mä oon just lähdössä kaupoille. Pitäisi ostaa yksi lahja ja yksi toinenkin juttu, niin saa nyt nähdä mitä sit löytyy. Toivottavasti löytyy kaikki mitä tarvii, niin ei tarvitse sit useampaan otteeseen käydä. Kun tosiaan autolla pitää lähteä tonne kaupunkiin aina, niin ei vitti sit turhan useinkaan lähteä. Mä olin just töissä koko viikon. Niin ei tässä nyt hirveästi ole ehtinyt mitään kuvailla. Et se on sitten lähinnä viikonloppuisin, kun tulee kuvailtua. Tässä on meidän sauna. Sitä pitäisi kyllä vähän kunnostaa ulkoa päin sisältä. Se on kyllä hyvässä kunnossa vielä. Dunder on siellä. Ja tää alkaa sulaa. Tää oli ihan jäässä, mutta nyt kun on plussasteita, niin se sulaa tietysti. Tosi tylsän näköistä. Eiks niin, Dunder? Kom no! Tämmönen tää sauna sisältö. Sellainen pieni osio, missä pukeutuu. Täällä on näköjään lapset ollut leikkimässä. Kaikenlaisia käpyjä. Mikä keli. Täällä on ihan tämmöstä löllöä. Tässä on ruohoa ja sammalta, niin ihan tämmöstä läts vaan. Mikä haju löytyy? Voi olla mikä vaan. Peura tai jänis tai mikäliä. Kettujakin on nähty. Voisin tossa vähän myöhemmin kertoa sitten vaikka, että miten mä päädyin tänne Ruotsiin ja miten mä tapasin mun miehen ja kaikkea sellaista. Jos teitä kiinnostaa kuulla, niin pysykää kuulolla vielä. Metsää ja metsää näkyy täällä metsän ympäröimänä. Tää on kyllä kiva lapsillekin tälleen. Saa kasvaa metsän keskellä maaseudulla. Itse en oo saanut nimittäin. Tai saanut, itse en oo kasvanut maaseudulla, vaan kaupungissa tosiaan. Niin oli tää mullekin kaikki uutta kyllä. Monet on muuten sanonut, ainakin osa mun kavereista, että mulla on semmonen ruotsalainen aksentti tässä mun suomen kielessä. Niin en tiedä, ei sitä itse kuule kyllä, mutta onkohan näin? Voihan se olla, koska onhan tänne tullut asuttua sit jo niin kauan, että se tarttuu se aksentti ikään kuin. Huomenna olisi tarkoitus tehdä vähän puuhommia, pilkkoa näitä puita. Meillähän on tässä omaa metsää ympärillä, niin ei tarvitse miettiä sitä, että mistä saa puuta. Mutta tosiaan siinä on aina se vähän niin tekeminen. Onneksi on semmoinen laite, millä voi pilkkoa. Ne on sitten vähän nopeampaa ja helpompaa, mutta toki kyllä siinäkin kestää ja menee siinä aikaa. Tämä tie menee ihan hirveän näköiseksi sitten aina jos sataa tai sitten tämmöisillä keleillä, kun on ollut pakkasta ja kova maa ja sitten sulaa ja tulee ihan lössäksi. No, miten mä sit päädyin oikein sinne Ruotsiin? Se onkin hyvä kysymys. Mistä mä nyt aloittaisin? Vaikka siitä, että minä ja mun kaveri, me varattiin lomamatka Turkkiin. Ajateltiin, että pidetään ihan hauskaa vaan siellä ja otetaan aurinkoa ja näin.
Ja sitten siinä samassa hotellissa olikin eräs tämmönen ruotsalainen. Siinä me sitten oltiinkin nähty aina joka päivä oikeastaan. Ja ei siinä sitten mitään. Tuli vikapäivä ja sitten hän tuli juttelemaan mun kanssa. Ja siinä sitten vietettiin se ilta yhdessä. Ja seuraavan päivän olikin sitten molemmilla lähtö. Ja sitten mä taisin laittaa viestiä hänelle siinä, että kiitos illasta ja näin poispäin. No ei siinä sitten mennytkään kuin vissiin muutama päivää. Niin sitten mä olinkin jo varannut lennon Ruotsiin hänen luokseen. Ja oli kyllä tosi outoa, koska en ole ikinä ennen tehnyt mitään tommosta. Enkä olisi voinut kuvitellakaan. Eikä kyllä mun vanhemmatkaan, eikä he ollut kovin innoissaan asiasta. Olen kuitenkin vaan 21-vuotias. Niin todella tämmönen extempore juttu. No siellä mä sitten hänen luonaan vietin sen viikonlopun. Ja oli oikein kivaa ja ei me ikinä taidettu kyllä puhua siitä mitään, että niin kuin nyt ollaan yhdessä tai muuta vastaavaa. Vaan se oli jotenkin molemmille itsestään selvää. Vaan ilman sanomattakin. En olisi ikinä ajatellut, että mä olisin jonkun muun kuin suomalaisen kanssa, koska en mä niin kuin olisi ollut valmis muuttamaan toiseen maahan niin ihan sen takia. Mutta eihenpä sitä koskaan voi tietää elämästä. Ja näin nyt sitten kävi ja meille tuli etäsuhde ja 1,5 vuotta meillä oli tämä etäsuhde, kunnes sitten meidän piti tehdä jo päätöksiä, että mitä tehdään, että ei tämä näin voi jatkua. Ja no, mulla oli sinänsä helpompi muuttaa, koska mulla oli vuokra-asunto. No, olin just aloittanut työt tai olin ehtonut vuoden töissä siinä kohtaa. Mutta ei mulla ollut silleen niin kuin mitään omaa autoa tai semmoista, joka tavallaan pitäisi mut sieltä. No, kaikkihan voi myydä, mutta kuitenkin vähän vaikeampaa siinä mielessä. Ja kielenkin puolesta, niin kyllä se jotenkin vaan oli sit helpompi mulle ruotsia opetella, kuin että hän olisi opetellut suomea. Ja no, toki koulussa on opeteltu ruotsia, mutta voin kertoa, että ei ole yhtään sama asia tämä suomen ruotsi, mitä koulussa opetellaan, kuin sitten tämä oikea niin sanottu rikiruotsi. Niin ei ole yhtään sama asia. Eli vuonna 2015 sitten tehtiin tämä päätös, tai no niin tietysti 2014 vuoden loppupuolella, että mä sitten muutan Ruotsiin. Mutta mä pidin vielä mun työn niin kuin vähän sille taka-alalla, miksi sitä sanotaan. Otin virkavapaata, onko se virkavapaa? Ja jotta niin kuin mulla olisi joku plan B, jos nyt ei sit sujuiskaan Ruotsissa tai hänen kanssaan, niin jätin vielä auki tavallaan, että on mahis sitten tulla ja on töitä ja näin. Mutta kyllä se oli, voin sanoa, mun elämäni isoimmista jutuista, ainakin tohon mennessä. Muuttaa toiseen maahan, vieras kieli tai vieras eri kieli ja kaikki. Siis mun koko perhe, kaverit, suku jäi Suomeen ja en ollut siinä vaiheessa mikään kuitenkaan hirveän vanha. Niin oli kyllä tosi iso elämänmuutos. Muuttohan sujui ihan hyvin. Mun
isä ja veli auttoi mua ja ne toivat autolla sitten kaikki suuremmat jutut. Ja mulla oli sitten muistaakseni 2 täyttä matkalaukkua, lähinnä vaatteita ja semmoista, mitä nyt heti tarvii. Niin he tuli sitten perässä autolla. Ja kyllä hyvin mahtui. Ei mulla nyt niin paljon omaisuutta ollut tai semmoista, mitä pitäisi olla mukana. Että loput mä olin myynyt sitten. Ja muutettiin tosiaan hänen siihen yksiöön aluksi. Kyllähän siinä ihan kivasti sit sujui, mutta toki se alkoi käymään välillä vähän ahtaaksi, mutta kyllä se meni. Ja töitähän mä en toki heti saanut siellä kylläkään. Tuo oli onneksi säästöä, niin sitten pystyi hyvin niillä elää. Ja olisiko ollut sitten suht loppuvuodesta tai kesän jälkeen joskus, niin sain sitten mun ekan työpaikan Ruotsissa. Se oli itse asiassa hoitoalalta, koska mä oon myös lähihoitaja. Mutta siellä en sitten oikein viihtynyt. Mutta oli kiva kokemus sille ja sai hyvää ruotsin kielen taitoa. Kun oli pakko puhua, niin sitä vaan oppi, kun on pakko. Ja sitten mä itse asiassa aloitin mun päiväkotiuran täällä Ruotsissa, voisi sanoa. Eli lastenhoitajana. Niin sitä töissä ollessa sitten oppi kieltä, koska oli vaan pakko puhua. Ja aluksihan siis minä ja mun mies puhuttiin aika pitkäänkin englantia. Et varmaan siinä vaiheessa kun mä muutin, niin sitten yritettiin vähän enemmän sitä ruotsia keskenäänkin puhua. Mutta oli se vielä suht pitkään, en muista kuinka kauan, mutta suht pitkään niin puhuttiin englantia ja hänen kavereidenkin kanssa ja näin. Koska ei mulla nyt ollut niin hyvä ruotsin kielen taito siihen mennessä. Ja se oli kyllä tosi vaikeaa aluksi, voin kertoa. Sitten seuraava askel oli, kun muutettiin tänne nykyiseen taloon pienen vauvan kanssa ja miehellä oli uusi työ, voisi sanoa. Niin, siinä oli kaiken näköistä, kun oli muuttoa ja vastasyntynyt vauva ja kaikki oli ihan niinku uutta. Ja en mä nyt ollut niin kauan asunut Ruotsiskaan vielä, niin kaikki paino päälle niin sanotusti. Niin oli kyllä sekin aika rankkaa aikaa, mutta kaikesta on selvitty yhdessä. Pilkotaan puita. Puuhommissa. Tässä olisi vähän sen. Jotkut on kyllä vähän liian pitkiä, niin pitäisi niitä pilkkoa vielä lyhkäisemmiksi. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavan videon parissa.
Heippa!